to the blue corner from Sweden, the new fight champ, Johan Heineberg. Vastaan asettuu sinisen kulmaan kutsuttava ottelija. Hän tulee Suomesta. Ladies and gentlemen, anteeksi punaisen kulmaan. To the red corner from Finland, MMA Seinäjoki, Ari Luoma. Ei ole turha jätkä matkustajakaveri, se on adesivi amatöörimestari. Mä katsoin sen otteita, se oli kyllä hyvä. Mäntässä se voitti. Mun mielestä tämä on. First round. Joo, katsotaan nyt mihin me ollaan täällä masilla kuuden jälkeen. Kyllä se varmaan menee. Kyllä se on. Purapaa. Ase pystyy. Käsiväli. Ja sitten joka ei ole. Ja sitten
Tää on vähän noin pikkusen nuuhaa. Niko näyttää silleen puolittaiskarvoista. Ja yleisölle tiedoksi, niin ottakaa niin hyvä istumapaikka kuin mahdollista. Nyt ei ole mitään istuma- ja seisomapaikkoja tänään päiväottelussa erikseen. Mihin vaan ehditte takapuolen asettaa, niin hyvä. Kaveri otti nyrkkeilymatsiin vastia, se on pari. Se on suomalainen. Second out, second round. Jalat taakse, ne hänet. Jalat taakse. Älä nojaa köysiin jalat taakse. Lyö sillä oikeilla. Koko manikki nostu tässä. Tämä ottelu voittaa toisessa erässä ajassa 1 minuutti 43 sekuntia Juli Katamilla eli suoralla käsilukolla. Sininen kulma Juhan Heikki.